Me lähdetään nyt kaikki yhdessä tonne Tampereelle päin. Mä bongasin 20-tuumaiset vanteet tuohon Inkan tulevaan crowniin. Käydään hakea siihen vanteet. Katsotaan sitten paikan päällä, että minkälaiset vanteet sieltä tulee sitten crownin alle. Ja totta kai sit otettiin tämmönen tila ihme, tää Mark 2, mikä mulla nyt on, niin tänne mahtuu hyvin sitten vanteet. Eli saadaan kuljetettu ne tässä ja kaadetaan toi toinen puoli penkistä sitten alas. Eiks niin, Benkku? Joo. Käydään alkuun tankkaamassa, sit käydään kaupan kautta ottamassa jotain pientä evästä ja juotavaa matkan varrelle. Sit nostetaan vähän käteistä. Mä olin maksanut jo 200 euroa varausmaksun niistä vanteista. Loput maksetaan sitten paikan päällä. Ei muuta kuin liikkeelle vaan. Nostaa vähän nostorajaa. Varmaan tonnin nostoraja on tossa päivässä. Noni. Auto nyt tankattu. Auta mun karkki suussa. Noniin. Auto nyt tankattu. Kaupasta otettu vähän herkkuu ja juotavaa ja käteistä nostettu. Nyt vaan lähdetään liikkuu motariin pitkin tonne Tampereelle päin ja palataan sitten perillä, että minkälaista settiä siellä on sitten tulossa. Vanteet napattu äsken kyytiin. Katsotaan nyt, että minkälaiset siellä on. Elikkä siinä on 20-tuumaset vyrkivanteet. Nää on siis käytetyt vanteet. Eteen tulee 8,5 leveä, taakse 9,5 leveä. ET-lukemat on just silleen, että me saadaan ne istua siihen crownin alle. Tarpeen mukaan snadi lättyy. Katsotaan, että onks tarvetta. Siinä on 3 vannetta ja siellä on sitten 4. Semmos tosiaan tulee alle ja katsotaan sitten, kun auto on saapunut ja isketään nää sinne alle, että miltä näyttää. Pitää vielä renkaat hommata niihin. Semmonen reissu vihdoin kotosalla. Ja vien tosta vanteet tonne sisälle. Nyt on lauantai-ilta. Mulla on ollut tänään duunia tossa aamupäivällä päivällä. Sitten meillä on ollut lapsivapaat Inkan kanssa. Kello on nyt 9. Inka sattui mainitsemaan, että siellä on joku cruisingi Vantaalla. Ja mähän innostuin ja mä olin sillä, että meillä ei ole nyt mitään tekemistä tässä himassa. Että lähdetään nyt pyörähtää. Ajetaan tonne Jumbo parkkihallille päin ja katsotaan, että onko siellä minkälaista meininkiä vielä, kun me ehditään perille. Ylläri akkukin tossa vilkuttaa ja punaista. Ja vara-akku mulla on varmaan duunissa, kun mä en löydä sitä mistään. Ei ole mukana laukussakaan. Pitää mennä duuni kautta kattoo, onks se akku siellä. Nyt mä nappasin työpaikalta ton akun ja nyt lähdetään sinne Jumbo parkkihallille päin. Katsotaan, onks siellä enää mitään. Täällä ei kuule mitään. Tultiin just tänne paikan päälle. Täältä lähtee jengi liikkuu jonnekin päin. Tosiaan japanilaiset vähän harvassa, et niitä ei kovin montaa täällä oo. Tosiaan se porukka meni sitten sieltä Jumbo parkkihallilta sinne Myllykukan parkkikselle. Käytiin siellä pyörähtää, satoi ihan huolella ja ei ollut mitään järkeä jäädä sinne. Niin päätettiin, että lähdetään vaan himaan ja tullaan himaan nukkumaan. Et aika turha reissu oli kyllä tällä kertaa, mutta ehkä ensi kerralla sitten paremmat kelit. Mä käydään nyt nukkumaan ja se on huomiseen sitten. Rupeskin nyt sataa, ettei sen enempää nyt tässä ehtinytkään tekemään eikä pystynyt. Viime kerrasta, kun oltiin siellä tangoilla treenaamassa, niin on siitä. On sen treenin jäljiltä niin kuin paikat ihan helvetin kipeänä. Lihakset ei ole palautunut millään tavalla. Katsotaan sitten, kun paikat on palautunut ja sitten taas voisi kokeilla tangoa R:ssä jotain. Koittaa saada taas motivaatiota tähän backiin ja ehtii antaa enemmän aikaa myös treenillä. Tuntuu tää pienikin veto aika hyvin jo. Meillä on nyt tullut 4 autoa tontille, 33 autoa Hangossa. Ne tulee tässä ihan kohtapuoli jossain vaiheessa. Ei siis tänään, vaan tällä viikolla tai ensi viikolla. Tässä nyt on varmaan Suomen toinen SMX. Se on tommonen oranssi. Näyttää kyllä tällä hetkellä aika hyvältä. Siellä oranssia penkkiä kans ja sen näköinen peli. Se on vakiona. Mut joo, semmonen SMX. Sitten tossa näkyy toi Aristo. Tää tuli kans tossa eilen illalla. Nahkasisustalla löytyy kattoluukku yms. Päällisin puolin näyttää oikein hyvältä.
Ja sit täällä sisällä on pari kappaletta, mitkä tuli tässä aikaisemmin. Tuli tommonen Honda Fitti, siinä on teinin alusta alla ja vannetta löytyy ja ihan kaikki puoli hyvännäköinen peli. Ja sit tuli tämmönen Altezza. Tää on kyllä helvetin matala, tän automaattiaskilla kyllä, mutta Beamsin koneella, vörkivanteet alla, teinin alusta. Semmonen peli. Tässä on kyllä yksi kaari vähän ikävän näköinen. Se on tossa mennyt rullalle, ollut varmaan niin matala, niin tosta näkee vähän, että mut noita lokareita nyt löytyy aika helposti ja semmonen peli. Sit onkin niin paljon hoidettavaa, että katsoa, että miten paljon ehtii kamera kädessä ole tänään, että pitää vaan hoitaa asioita alta pois. Kello on varmaan 7, tosiaan venähtänyt tänään. Entinen asiakas siis Joni. Joni laittoi mulle viestiä, että tulee käymään kattoo emännälle autoa. Alku oli lähes himaa ja Joni lähti kans himaa, mutta siellä oli tossa pihalla hääräämässä vielä. Ja sit kysäsi, että onks mennyt lähes kotiin vai en, vai mitä se menikään. Okei, silleen. Niin mä sanoin, että kyllä mä voin jäädä, jos me kaupat väännetään. Ja sit se piti vielä puhelinvälityksellä emännän kanssa miettiä, että kumma odysseista nappaa, vanhempi koppasen vai tän uudempi koppasen. Ja uudempi koppasesta nyt väännettiin paperit ja siinä on nyt onnellinen uusi omistaja auto kanssa. Toivotaan, että rouva tykkää kanssa. Minä onnittelen uudesta Kiesistä ja nähdään taas. Yes, kiitoksia. Moro. Moro. Elikkä RB3-koppanen Odyssey. Tää on vuosimalli 2009. Siihen on myös laitettu vähän erilaisempaa vannetta alle, tyylikkäämpää. Ja Jonillahan on ollut joskus RB1-koppanen Odyssey, eli tosta vanhempi. Joniltähän löytyy El Grandi, minkä mä tossa viimeksi myin. Sinne meni. Mut mä lähden tästä nyt himaa päin, Benkku ja Inka odottaa mua. Ja siinä oikeastaan Benkku menee sitten nukkuu, kun mä oon kotona ja huomenna uusi päivä taas. Mut välillä nää menee näinkin nämä päivät, et pitää sitä joustoa välillä olla. Kello on 4:15. Mä lähden tästä nyt tonne työpaikalle ja mä menen tänään tekemään tätä brevistä. Mulla on tossa 4 tuntia aikaa ja katsotaan millä mallilla mä sitä saan. Se mitä mä tänään teen, mä otan takavanteet irti. Sit mä putsaan tuolta noin sisälokarit. Tosiaan se on ihan paljaspeltinen sieltä. Mä otan ne pintaruosteet sieltä pois. Sit mä vedän sinne maaliin pohjalle, massaan saumat. Sitten maali päälle. Sama mitä mä oon tonne kaikkiin pyöräkoteloihin tehnyt, niin mä teen nyt noihin kaariin sen saman homma. Sit ne on hyvin suojattuna siellä. Ei siinä, hommi pari. Eli tossa on tätä pintaruostetta ja sit ruosteen poistoainetta. Sit levitän sitä ja tosta vähän hinkkaan näin, niin lähtee toi pintaruoste tosta heti. Sit kun mä oon sen käynyt läpi, niin sit mä suojaan ton kokonaan. Tossa nyt huomaatte vähän eroa. Se on päässyt ihan kunnolla tosta pintaruostumaan. Ja tossa on toi, mikä nyt putsattu. Toi putsataan samalla tavalla. Siinä on nyt molemmat putsattu ja sit mä vedän sen ruosteenesta maali päällä. Nyt on ruosteeneesta pohjamaaliin vedetty päälle. Mä ootan, että se kuivuu. Massat on nyt saumoihin jotenkuten levitetty ja sit se saa kuivua ja sit mä lähden siitä levittämään sitten maaliin päälle. Eli tossahan mulla pyöräkotelo tehty, mutta täältä sama homma. Pintaruosteet, mä tiedän näkeeks tosta mitään. Mut siis pintaruosteet tosta pois, sinne kans sitten ruosteeneesta pohjamaali päälle ja sitten saumat massata ja sen jälkeen samalla mustalla vetää sitten täältä. Sit rupee pikkuhiljaa olla hyvä. On sit ainakin suojattu. No niin, se on siihen kuivunut. Sitten tätä vasaramaalia tästä sutaseet tähän kokonaisuudessaan. Eli koko sisälokari vetää tällä yli. Silleen pari kertaa, että tulee reilu kerros siihen. Siinä on maalit nyt sutostu päälle ja ne saa nyt kuivua siinä. Nyt on maaliin vedetty jokaiseen sisälokariin kokonaisuudessaan. Tietyt kohdat, mihin ei pensselillä mahu, niin mä vedän sinne ihan spray alustamassaa. Saadaan sitten kaikki paikat hyvin suojattua. Mä otin tosiaan tunkit alta pois. Mä suojasin noi vanteet, renkaat ja tää on nyt ihan rauhassa kuivaa.
kuivuu ja ensi kerralla kun pääsen, niin mä vedän sit sen massan. Sitten on kaikki kotelot aika lailla tehty, mun ei tarvi enää miettiä sitä. Tosiaan crowni, mikä piti Inkalle tulla, se piti tulla tänään Hangon satamaan, mut Watchki on nyt pari viikkoa myöhässä. Arvioitu aika nyt sille on 10. päivä ensi kuuta. Eli sen pitäisi olla sitten Hangossa 10. päivä ja siitä vähän aikaa, että se tulee tänne meille. Niin sit saa Inka kiesin alle. Tänään Hangossa tosiaan tällä hetkellä 33 meidän autoa. Niistä tulee semmoset about 18-20 kappaletta tänään. Mä voin koittaa ensi videolla ja ottaa niistä jotain settiä. Huomenna tulee sitten vielä 10 autoa ja loput tulee sitten sen jälkeen. Tekemistä on ja paikat tässä on ihan täynnä. Tai siis tilaa tänne on nyt tehty, mutta tulee täyttymään, kun sieltä tulee se 33 autoa. Mut tosiaan tää setti rupeaa aika lailla olemaan pullukassa. Mä kiitän, että jaksoit katsoa tänkin videon. Me palataan taas ensi kerralla ja sä tältä erää, moro!